Ja peliä Palla mennään. Ja sitten katsotaan tuonne kärryyn taas. Kääntää sieltä punavalkoista pyörää. Tallinnan Risu Racing. Ja sitten kierrokselta ja kohta päästään matkaan. Joni Neis vuotta ja R6 on pyörä. Sponsoreiden kisaosa Vihkonen Grains ja Eurobull. 65 numerolla starttaa Kalle Mäntysaari, ikämielellä 22 vuotta ja R1 pyöränä. Sponsoreiden 6 Veli-Heikki Luoto, Yamaha R6. B-lähdön 10 on mies ollut joskus ja kilpailustarttien takana 3 ja nyt alkaa lähtö olla aika valmista ja näin startataan matkaan. Toni Hakala saa loistavan lähdön, samoin Janne Lehtinen. On siinä ihan sitten peräkkäin muutaman värin supistuneen. Lemminkäisen ja perässä tulee Jari Siponen, jos ei ainakaan lähemmäs 8-9 sekuntia kun maalinlinjalle päästään. Intre käy siellä sisäpuolella ja kurkkailemassa, että miltä näyttää, mutta ei vielä tuohon. Mäntysaari. Ja kärki tulee jo palukalla ja Jari Siponen on nyt vasta Lemminkäisen keskellä. Ja kakkoseksi kerkisi Toni Hakala. Miten meni oli tiukka kisa? Tää meni vähän niinku suunnitelmia. Aika aikaisessa vaiheessa siinä tuli ne isommat erot, että joko luovutit sillä tavalla ja kattelit vaan, että pidetään kakkospaikkaa. Ei, kyllä se oli vasta viimeinen kierrosten hommia. Kurkkasin ekan kerran taakse. Kyllä siihen asti yritti, mutta sitten otettiin ihan 150. Ei liitti loppuun kädet kesken. Oikein, hienosti kakkos. Ollaan tässä kohtaa ja kakkoseksi Toni Hakala. Hyvä Toni! Edelleen vähintään yhteisötablodit. Ja tänään noin kaikille isot aplodit. Siinä on voittajakolmikko tänään. Watson kärjessä haasteessa Vetter Koon. 2.3. Peter